No niin, tässä on Tontsalle todistusaineistoa, katsotaan onnistuuko tämä homma. Eli puhetta Misterin napista, että onko siinä miten jännä häviö, kun musta tuntuu, että Diablossa, Somnium Hybridissa, niin on nappi tulitti huomattavasti kovempaa kuin mitä tää Misterin oma, niin mä ajattelin nyt testaa sitä ihan tässä näin, että mitä se sanoo. Eli ekaksi katsotaan just teen setupi uudestaan Misterin, katsotaan millainen siitä tuli, eli ekaksi katsotaan paljon tässä on 02 heittoa piuhassa, se on tarkistettu moneen kertaan aikaisemminkin, mutta näin, pikkusen tiellä. Se tuppi on kyllä mun mielestä 1.2 ainakin. .1. Okei, katsotaan kohta uudestaan. No joo, sitten katsotaan toi akku. Tullut laturisti jonkin aikaa sitten. Mitataan se nopeasti. Paljon se näyttää. 395. Okei. No joo, nyt mulla on tuossa sitten Misterin oma nappi kiinni. Katsotaan miten se tulittaessa antaa nyt sitten. Nyt saan tän onnistumaan. Kun se on vaikea kamera edessä tehdä. .308 näytti tuossa parhaimmillaan. Okei, nyt mä vaihan siihen sitten seuraavaksi Somppa-hybridin napin, niin katsotaan mitä se tekee. Niin, elikkä tässä on tää Sompan nappi. Ja tässä on sitten Misterin. Laitetaan sitä näinkään, kato suoraan, niin näissä on samat kierteet, niin katsotaan miten me saadaan onnistua tää nyt sitten. Noin. Katsotaan sitten. Kolme, kaksi, 5. 326 näytti tossa. Eli kyllä se jonkinmoinen ero on kyllä. Se oli ihan selvästi havaittavissa niin tulittaessakin, että jotain feilua siinä napissa nyt sit on vissiinkin. Ainakin tuntuu siltä. Jees, tää oli tämmönen non-scientific testi vaan, että ei muuta, over and out.